tässä kaadettiin tunti sitten tuommoinen pystyyn kuivannut kelo. Ja se oli naapureille kuulatalossa vähän vaarana, että pahimmillaan voi kaatua talon päälle. Siinä menee katto pilalle, niin pistettiin se nyt poikki ja pölkyt on nyt tulossa ylämäkeen. Tämä työmenetelmä on tässä tämmönen vaijeri vinssi, joka on tämän mörkömersun keulassa. Ja tällä näitä nyt sitten viskotaan tuolta alamäestä. Käyttö on yksinkertaista niin, että tästä vaan liipasimesta painetaan, niin vinssi lähtee vetämään. Ja pölkky nousee. Nämä pölkyt ei ole hirveän painavia, kun nämä on keloja, kuivia keloja. Kaikki vesihän näistä on jo pois. Se on puukuitua, kuivaa puukuitua. Jonkun verran lahoja myös, että näistä on painoa jo aika paljon hävinnyt pois. Välillä menee näköjään vähän kyntämisen puolelle tuo ylös vetäminen, mutta sieltä se vaan pölkky nousee. Noin. Sitten viimeinen, niin sitten alkaa olla siinä. Laholatvus melkein saa jäädä tuonne pöheikköön, niin siellä on tikoille ja maanmatosille ruokaa.